Mä oon Antti Vautilainen ja mä oon lääkärialuepäällikkönä Mehiläisellä, eli käytännössä vastaavana lääkärinä useimmassa päivystyspisteessä tässä pääkaupunkiseudun ympäristössä. Koulussa mä tein amanuenssuurit, eli nämä pakolliset harjoittelut, niin 3 kuukautta 4 Mehiläisen kautta. Sen jälkeen lähestulkoon kaikki työt on myös ollut Mehiläisen kautta. Mehiläisessä on periaatteessa mahdollista olla ihan uran alkuvaiheesta, esimerkiksi asiakaspalvelutyössä, sitten myöhemmin lääkäriuran alkuvaiheessa terveyskeskus- tai sairaalatöissäkin, sitten myöhemmin taas privaattisektorilla ihan erikoislääkärinäkin. Aiemmin mä olin itse nuorena harjoittelijana soittelemassa muille lääkäreille ja aina löytyi joku, jolle pystyi soittamaan konsultaationsa. Nyt mä oon sitten itse perehdyttämässä nuoria lääkäreitä töihin ja siinä sitten mulle oikeastaan nykyään voi näistä samoista asioista sitten soittaa. Meillä ne on kyllä ajan hermolla digitaalisissa palveluissa, että sen myötä on tullut mahdollisuuksia esimerkiksi potilaalle oma Mehiläinen palvelu, josta pääsee katsomaan omia tietojaan. Lääkäreille taas esimerkiksi hoidon vaikuttavuuden seuranta helpottaa lääkärin työtä ja järkeistää sitä. Mehiläisen sairaalassa on sitten taas aika uusia ja hienoja laitteita, niin kuin kartiokeila TT ja mobiilimagneetti. Mehiläisen palveluksessa työskentelyssä parasta on ollut työkaverit, semmoinen ystävällinen ja luotettava ilmapiiri. Mä oon itse tehnyt töitä ehkä noin 30 työpaikassa ja yhdellä sopimuksella ei ole tarvinnut jokaiseen ottaa erikseen yhteyttä. Sitten on nähnyt aika paljon erilaisia paikkoja ja siellä mikä missäkin toimii, pystynyt tuomaan niitä myös toisiin paikkoihin taas sitten, mikä jossain muualla on todettu hyväksi. Suosittelisin Mehiläistä ehdottomasti